Terenttees. Mä oon Mora. Ollaan ekaa kertaa tänä syksyn tää linjojen alla. Mönkijöimässä. Viime aikoina on ollut kohtuu sateisia päiviä, joten voi olla, että on aika pehmeät paikat täällä. Saa nähdä, miten vinssit alkaaks menee koko touhu, mutta ei se mitään. Kuuluu lajiin. Pidemmittä puheita, niin lähtääs mönkkäröimään. Thank you.
kyllä on pehmiää ja kaikki paikat paskasi oma. Tuo välin tän lajin suola. Täytyy kahtoa, jatketaanko me vielä pätkää eteenpäin vai mennäänkö? Mennäänkö takaspäin? On aika helvetin pehmeitä. Pehmeitä. Pohjasta tahtoo jää kiinni. Jos lähtää takaspäin, niin jos ei muuta, niin käydään tossa lähilammikossa vähän pesettäis känämiin. On nimittäin jonkin verran sotkunen. Joo. Pitää lähteä maitojuna. Takaspäin. Tuota näkyy kaks tollaista pientä reikää, niin sinne jää Nikon saappaat. On sukat vähän märkä. Tais pätkä löytää voittajansa tällä kertaa. Tilaa kanava, koska kakkososa tullaan tälle päättäjälle tekemään, koska aiot jää tällä kertaa vähän keissä. Pidemmittä puhetta, se on morjesta ennen seuraavaa kertaa.